päässä bisneskuviota. Nähtyy maitmantui sekä studiot, juna-asemii, festari, lavoja, jonkun jengin fanin kussei. Väärin sanoin, en mä vieläkään tee mitään muuta kuin soita mun suuta ja sakevaa ruuvaa. Näitä sanoin, niin se kruunaa ilman valtioviollinen niin kuin sensi millaan. Emma ehdokas plus vielä koditon. Sitä just on. Meni paljota musiikin mukana, kun tupakka tauon voi aikansa hukata. Ei oo aikaa hukata, vaksi on tupaaks tavaksi, otetaan taksi. Vie pleguis nää toimari saapat, mut onneks sanoin voi ajatuksi kaappaa.